Moikka, mun nimi on Otto ja mä työskentelen Deloitteella täällä Lontoossa strategina. Mä oon keskittynyt asiakaskokemuksen kehittämiseen, muotoiluun ja digitalisaatioon. Aikaisemmin mä työskentelin Deloitteella Helsingissä ja siirryn tänne Englantiin tuossa viime syksynä. Aika moni asia toimii mun mielestä hyvin samalla tavalla kuin Suomessakin, mutta ehkä suurin ero on projektien ja asiakkuuksien koossa, mitkä on tietysti merkittävästi suurempia sitten täällä. Tämä vaikuttaa toisaalta myös siihen, että kaikki meistä konsulteista on selkeästi spesialisoituneempi johonkin tiettyyn aiheeseen tai alaan. Suomeen palaamisen suhteen voi olla, että jossain vaiheessa palaankin, mutta tällä hetkellä on täällä ihan vakituisena konsulttina, joten katsotaan siis miten homma etenee. Ja vapaa-ajan suhteen ensinnäkin hyvä uutinen on se, että vapaa-aikaa myös löytyy täältä ja mulla se pitkälti kuluu matkaillessa ja tähän hienoon kaupunkiin